Kevät on nyt saapunut tänne Tampereelle ja tänään pitäisi vähän ajella. Täytyisi lähteä käymään tuo keskustaan vähän katsomassa, että kuinka paljon siellä on liikennettä. Eli tiedätte kyllä minkä takia kaupunki on tällä hetkellä vähän hiljaisen, niin tänään pitäisi selvittää, että kuinka hiljaista siellä kylällä oikeasti on. Tällä hetkellä mä oon Tampereen tässä Särkänniemen parkkipaikalla, tuossa vasemmalla näkyy Näsin neula. Kyllä se on hienoa, kun kevät on saapunut tänne, eli täällä oli joku 12 astetta lämmintä ja kyllä se huomaa, että kevät on. Kun aurinko paistaa, on lämmintä ja moottoripyörät pärisee, niitä on näkynyt tänään kyllä ennätysmäärä jo. Ja polttoainevalo palaa kotarissa, eli pitäisi käydä tankkaamassa. Nyt täytyy vaan ensin tavalla tai toisella löytää sinne tankkauspaikalle. Tää nyt on suhteellisen taloudellinen pyörä ajalla, että veisikö tää ehkä semmoisen 6 litraa sataselle. Pitäis lähteä sinne Tampereen keskustaan päin vähän tutkimaan, että mitä kaikkea sieltä löytyy, vai löytyykö sieltä mitään. Me mennään tästä käännytään. Näin, nyt ollaan tässä Hämeen puiston varrella. Käännytään tästä Tampereen keskustorille. Katsotaan kuinka kuollut kaupunki tää on. Ei, yllättävän paljon täällä on porukkaa, siis oikeesti yllätyy. Mä ajattelin, että tää olisi ollut niin ihan kuollut kaupunki, mutta kyllähän täällä liikkuu ihmisiä. Ei nyt ehkä ihan niin paljon kuin yleensä, mutta kuitenkin nyt jotain. Tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä videoa, on 6. huhtikuuta 2020 ja oletus oli, että täällä olisi ollut aika paljon hiljaisempaa. Yllättävän paljon porukkaa, kun eilen täällä ei ollut niinku ketään ja nyt täällä on vaikka 10 ihmistä nyt ainakin. Rehellisesti sanoin, ajattelin, että olisi ollut Tampereen keskustorilla paljon vähemmän porukkaa, koska täällä nyt oikeasti liikkuu ihmisiä. Käydäs katsomassa tää Koskipuisto, joka on keväisin yleensä aivan täynnä porukkaa kanssa. Oho, penkit on kovassa käytössä ainakin puolet. Kyllä siellä puistossa istuskelee porukkaa ja kävelikin ainakin 2 ihmistä, vai 3 peräti. Täälläkin on aikamoinen ruuhka-aika näemmä. Rautatieasemankin piha on aika tyhjä. Tampereella muuttuu tietyä maat melkein joka päivä. Täällä on välillä aivan eksyksissä, että mistä saa ajaa niin kuin muutkin kuin bussit. Se oli sellainen kiesi keskustassa. Vähän siellä nyt aika tyhjää oli. Ja nyt on muuten poliisi tuossa takana vierisellä kaistalla, eikä ihan kauheasti kiirittää. Ajattelin, että olisi poliisi viimeinkin pysäyttänyt, mutta ei pysäyttänytkään. Mä ei siis ikinä pysäytetty, mä oon nyt tässä, niin onks mä nyt 3 vuotta ajellut tässä. Ja mopoilla ja mönkkärillä ja kevarilla ja moottoripyörällä ja autolla ajellut ja ikinä ei pysäytetty.